No niin, moi kaikille. Nyt mä lepää ja vakaan, ettei voi. Mä oon vielä ottanut iltalääkkeet. Mä kohta menen syömään. Pakkohan se syödä. Alkaa ne kunnon ruuat pöstyttelee. Ateriaa ja sit ja niin sen jälkeen vois nämä tenaukset ja rauhoittaa. Tai voihan ne ennenkin mutta en mä nyt viitti ennen kuin mulla on nää piristeet vielä, niin eikä ne ihan samakin samaan aikaan. Siinä se tulee hyvä olotila ja sellainen rauhoittuu ja rento. Jos nyt käyttää samaan aikaan lääkkeitä, muita uusia ja vanhoja.